Pitäisikö mun puhua jollekin näistä mun tunteista? Pitäisikö mun mennä psykiatrille? Hei, mä voisin samalla ostaa uuden miakan. Mä heräsin eikä ne ollut enää mun luona. Mulle tuli todella haikea fiilis. Ja sit mä aloin itkeä. Mistäkö se johtuu? Sinun kannattaisi varata aika psykiatrille. Jep, juhu, niin sun pitäisi tehdä. Etkö sä oo psykiatri? En. Tää siis on... Asekauppa. Ja sä oot... Seppä. No sehän selittää paljon. Se tarkoittaa, että edellinen Seppä, joka ei halunnut myydä mulle asetta, oli... Itsetuhoinen herrasmies! Laske aseesi ja tule ulos kädet ylhäällä! Tässä emme kuin hetki. Mä tuun kohta takas. Älä tule! Tässä maailmassa kyllä paljon outoja hyypiöitä. Jep, juuhu, niin on. Tullaan! Tervetuloa! Voi perkele. Mitä sinä täällä taas teet? S'il vous plaît, mon ami! Mitä sinä tarkoitat? En minä ole koskaan käynyt täällä aikaisemmin. Minä olen italialainen. Poliisi siis pääsi sut vapaaksi. Mistä sä tiesit, että se on minä? Anteeksi, mutta minä en myy aseita hulluille. Jep, juuhu. Niin minä en tee. Anna mun selittää. Ja sit mä heräsin, eikä ne ollut enää mun kanssa. Olipa se aikamoinen seikka. Jep, juu, aikamoinen seikkailu. Pidät sä mua yhä hulluna, jolle sä et myy asetta? En toki. Millaisen aseen haluaisit? Mä halusin aseen, joka on parempi kuin tää mun nykyinen. Kokeile sitä. Se on kauppani paskin ase. Ikävä kyllä kaikki parhaat aseet on loppuun myyty. Jep, juu, loppuun myyty. Sepä harmi. Mä olin kuullut eräältä ystävältäni, että tämän kaupan aseet ovat todella hyviä. Teet sä tilaustöitä? Mikäli haluat todella hyvän aseen, niin sitten mun pitää hakea lisää raakamateriaalia. Hei, mä voin auttaa. Mitä materiaalia sä tarvitset? Lohikäärmeen paskaa. Anteeksi, mitä? Lohikäärmeen paskaa. Mielenkiintoista. Nyt hän jättää minut ja kauppani rauhaan. Ei mistään ole lohikäärmeen paskaa. Mä tunnen yhden lohikäärmeen. Mennä kysy häneltä. Hä? Se pitäisi olla jossain täällä. Miten sä... Kakashi? Oot sä sinä? Ei tässä pelissä ole niin monta näin komeaa poikaa, että voisi erehtyä. Sun itseluottamus on ainakin maksimissaan. Joo, mä levutin sen kirjoittamalla vihakommenttia someen. Mikä on some? Sosiaalinen media. Onks tää sellainen? On! Mutta ei se kovin sosiaalinen ole. Toistaiseksi vaan minä ja yksi toinen ollaan käytetty sitä. Kukaan muu ei ole varmaan keksinyt, että sillä pystyy nostamaan itseluottamustatsia. Miten sä sen sit huomasit? No... Mä olin yksinäinen ja mulla oli vähän tylsää. Ja mä haluaisin avautua asiasta. Joten mä aloin kirjoittamaan viestejä. Sitten tämä typerä, idioottimainen, itse hyväinen paskaläjä, joka kulkee nimimerkillä positiivinen zippo, alkoi haastaa riitaa. 10 tunnin someriitelysession jälkeen mä huomasin, että mun itseluottamus oli noussut tosi roimasti, vaikka mä olin tehnyt mitään muuta kuin kirjoittanut viestejä. Joten mä jatkoin riitelyä 10 tuntia, kunnes mun itseluottamuksen oli maksimissaan. Mutta Mallu, mä en tullut tänne kertomaan salaisia levutustaktiikoita. Mä tulin tänne, koska mulla oli sulle pyyntö. Kerro. Tää saattaa kuulostaa loukkaavalta ja tyhmältä, mutta saisinko mä ämpärillisen sun paskaa? Mä en tiedä mitä tapahtui, mutta mä pidän tästä. Oot sä hereillä? En ole. Puhun vain unissani.
Jatka sinä vai suuhun ottaa? Hei, miksi sä lopetit? Mä en edes koskaan aloittanut. No selitäpä, miksi mun vetskari on auki. Ei se oo auki. Oot sä varma? Totta, se on kiinni. Haluut sä, että mä avaan sen? Oot sä varma, että sä haluut nöyryyttää itses? Koska jep, juuhu, niin sinä kävis. Tuota, missä me ollaan ja mitä tapahtuu? Saisinko mä ämpärillisen sun paskaa? Mulla on just nyt pakki tyhjä, joten mun pitää mennä syömään. Mut jos sä tuut takas illalla, niin ehkä sitten saat satsin. Tuulen puuska. Mitäköhän kello on? Mikä toi ääni on? Pitiks tänä yönä olla täyskuu? Toi ei oo mikään kuu. Kakashi! Mä kuulin huhun, että iso pökäle murskassut. Mitä me tästä opimme? Huhuihin ei kannata luottaa. Eli se oli kaikki vain valetta? Ei, kyllä se oli totta, mutta mä tarkoitin niin kuin noin yleisesti huhuihin ei kannata luottaa. Joten, säkö se täällä haiset? Mahdollisesti. Seurusteletteko te? Me käytiin yksillä treffeillä. Mut en mä sanois, että me seurustellaan. Vielä. Oletteko harrastaneet jo? Tiä! Olemme. Milloin muka? Älä sano, että mä oon tietämättäni lagannu. Ja sä oot käyttänyt tilaisuutta hyväkses? Millaisena pervona sä mua oikein pidät? Okei, toi oli typerä kysymys. Mutta vastauksena sun kysymyksiin. Et ja en. Mä tarkoitin sitä, mitä tapahtui silloin penkillä. Siellä puistossa. Ei siellä tapahtunut mitään. Mä annan sulle vaan voileivän. Nimenomaan. Missasinko mä jotain tärkeetä? Se leipä oli taivaallinen. Parempi kuin s***ksi. Sä sanot, että voileipä on sama asia kuin sukupuoliyhdyntä. Ei, vaan parempaa. Eli voileipä on parempaa kuin s***ksi. Maistasitpa hänen leipiään. Saanko mä maistaa? No et! No entä minä? No sä et saa multa voileipää enää koskaan! Saanko mä lainata miekkaa? Mä aion tehdä harakiri, koska jos mä en saa voileipää, niin tässä maailmassa ei ole enää mitään, minkä vuoksi elää. Tästä lähtee. Älkää yrittäkö estää mua! Älkää yrittäkö estää mua! Yrittäkää estää mua! No ei sit! Tästä lähtee! Ai, hei! Tää harakiri, tää sattuu. Ehkä mä sittenkään teen tätä. Ai. Mitä te siellä mun vessanpytyssä teette?